No niin, hyvää päivää tai iltaa kaikille. Ollaan taas Peräjärvellä. Tuossa testattiin pari jaksoa sitä aavikkosimulaattori, se oli ihan paska, nyt palataan taas tähän takaisin. Ei näkö jo kilvellekään valmista, joo. Elikkäs, viimeksi ajattelin sieltä tuo auto nyt, joka saattiin tuossa sisustaa vähän. Testattiin tämä maali ja voitaisiin valikoitua se, mikä jäi sen väriksi, tuo runkon väriksi. Mutta. Pitäisikö nyt jatkaa tätä tänään vai lähteä viemään joukkoja? Mulla on kyllä nyt ainakin janoa pitää juoda vettä. Se on vähän tämmönen heikko hetki menossa, koska on tuo tämmönen Mahatarin poika, on nyt liikkeellä, niin välillä vähän heikko olo ollut tässä, mutta niin. Hetkinen, mä voisin hakea muuten ne osat voisin hakea tuohon. Kiitosukumittaja tarvittaan kuitenkin. Minä hiasi on taas hävinnyt perhana. Mennäänpä hakemaan aikana se. Eli tätä kaasutetaan. Minä hiasi takaisin, kun se kuuluu meille. Hetken tuolla. Voi vittujen kevää! Älä lennä korkealle. Hyvä, kun äijä hyppää, niin lentää hiasikin ilmaa. Näin. Hienosti siitä. Sehän tosissaan se mittari sillä crossiraalla. Sen mummon niinku tavallaan jälkeen vähän matkaa. Ei matkaa, mutta se junara jotenkin läpi voi periaatteessa oikoon, niin se aika paljon lyhentää sitä matkaa. Mutta nyt en ajatellut tänne nauhoittaa niin kovin pitkään, koska ei tiedä, vaikka yrjö lentää tuohon näytölle. Mistä näitä ikinä tietää? Meillä ei ole mitään yrjöä tullut, mutta on semmoinen vähän heikohko olo ollut jatkuvasti tässä. Saattaa sitten kahdessa kohta lentää. Ei kahtokaa tankkia, se on aika tyhjä. Jahas, tuo on huono merkki, koska meidän pitää mennä kylällekin. Tai ainakin lopettaa sinne vähintään, niin vaija sinne päin. Mä en muista, meillä olisi ollut puoli tankkia. Vai onko se tuo tankki niinku pienentynyt, kun se aina hiasen lähtee pois? Jos en oo aija saa rallia, niin sana jättää sen tankkaamatta sitten. En oo niinku lähtee viinakauppaan. Ei tankkaa sitten, kun se sujunut niinku pään täyteen viinaa, sit ihmettelin missä hiaa se on. Mä oon oikeesti ottanut se takaisin, niin ihmettelin missä se on. Kun se selvitäis viinakauppaan, niin se ottaa sen hiasen taas multa. Löytää se ja sitten ihmettelin, miten se tankkikaan niinku nousee, vaan kun mä oon ite tankannut se. Hieno kierre valmiina siinä. Mutta nyt painetaan kaasua kunnolla. Olisi vain niinku tuosta kimmelikkiin. Tästäkin niinku oikko. Ei tämä kyllä ajo yhtään, mutta kuitenkin tuntuu, että oikkoa. Nyt niin varmuuden vuoksi tuota ei tule vaan niinku. Se pitääks olla tulla tuolta päin nyt. Ihan justiinsa kyllä. Takapäin se ei voi tulla, kun mä aloitin tuon seivipästä äsken luodasi. Ja meillä on niinku noin 30 sekuntia ehkä aikaa tässä, kun se spafnaa uskosi. Taitaa olla noin 5 minuuttia se spafni aika tuolle. Nyt on nahtunut 3.50 ihan just niin. Ja hetken tuonne, no joku 1.5 minuuttia maksimissaan se aika. Kyllä me kerätään tässä mennä alta pois. Kuitenkin kohta kuuluu töötti takka ja jää yli. Sitä latoautoakin muuten kahto. Tuolla on ainakin yksi pahvi, mutta ei oo tule. Ainakaan helpossa paikassa. Sitten on latoa, mutta meiltä rupeaa sitä latoa katsomaan, kun tulee se oikeasti kohta se junaa tuolta. Vittu, kun sanotaan, että ei voi pelissä kusta kuin aijaa. Ennen pysty kuseemaan niin paljon kuin haluus. Jos kohta kuuluu semmonen yökkimisääni, niin se on minä vaan sitten. Ja niinku tälleen, jo niinku varotan etukäteen, mutta tuskin nyt se mitään lentää näytölle. Toivon mukaan ei. Mä niinku oikeastikin on kyllä yritarjossa ollut hirveesti, kun ihan niinku pikkulapsena. Paitsi viime vuonna olin kerran. Niin kuin vuosi sitten jotain.
Että ei ole muuta kyllä ikinä yritetään hirveästi kyllä ollut. Aika harvoin. On aika paska tauti periaatteessa, jos tulee. Tuossa on muuten yksi, tuo on kyllä tuolla vahassa paikassa, ei hittoa. Ja kuitenkin tuolla on tuo yksi painava tuossa. Ja sitten tästä pitäisi niinku melkein oikoo, mutta ei uskalla perään. No tästä päästään kuitenkin. Käynyt tällä se toinen, oliko se grilli, mikä oli se toinen osa, että ainakaan mä ikinä muistan näitä. Laitetaan tähän näin. Lähetäänpä sitä ehtimään. On se grille täällä jo, mutta se grilli musta ei oo kovin hieno. Siinä on vaan toi GT, niinku se on niinku tekee sitä niinku periaatteessa paremmin kuin se normaali, mutta... Muuten se jäisi tänne ojaan pohjalle, mutta tänne mukaan kun tuo GT lukee tuossa. Eli tätä GT, niin se on kauhean tuninkin jo heti. Ja sitten itse tärkein tämä mittari. Kierrosluku mittari. Aika turha, mutta hyvä siihen niin kun saada siihen kojen lautaan täyttäen, kehtä reikääkään jättää. Parempi tuo kuin kello. Nyt sitten matka jatkuu tuonne kylälle päin. Sitten tankataan niinku oman laskuun vai Teemon laskuun. En jaksa kyllä sitä miettiä vähän. Pitää oikeastaan väliä olla. Näin, mutta joo, palataanko mä tuossa pääsen lähemmäksi tuota kylän raittia. Eikä tämä jakso muuten, kun sanottu, niin ei ole kovin pitkä. Mä palataan vielä tuossa hetken päästä. Joo, selvisin hengissä, paitsi tuossa voisi ajaa mehtää yhdessä kohtaa. Onneksi en kuvannut, mutta hiekkatilä niin vähän lähti pöhjään niin kuin velvoiten mehtää. Tietenkin oli jarrunappi pohjassa ja se vaan niin meni kuin pikajuna, mutta onneksi se niin johonkin töyssyyn vähän tökkäsi, niin se ei mennyt puuhun, mä olisin kuollut muuten. Mutta joo nyt vaan tankkii. Tankki tää ottee. No vaikka mä sop Teemon pelikoneella hetki. Oho, Janikin tuli kato perana samaan aikaan ja Teemon poikakin, oho. Hyvä ajoitus taas pojille. Oliko se nyt taas millä puolella se tankki? Eikö se just on niinku tällä puolella? Eikö mitään. Jaa. Mä kerrankin ajoin oikein päin tuo. Noi. Voisi sä kohta painua melkein pehkuihin, vaikka nyt onkin päivä vasta, aamupäivä. Mutta aika paljon helpottaa, kun nukkuu vaan. Niin unissa ainakin vaikea oksennella. Mä olis pahin niinku tälle jotain näyttöä tuijottaa. Ja nyt laitetaan täyteen vaan tämä. Peri pintaan, sanoo mummo, kun pitäis kahvia. Noin. Luukku saa jäädä auki, se tuulettuu ja peseyttyy. Nyt sitä äkkiä Teemon kaupalle. No se maksaa kiltisti vaan tuo. Ja moro moro. Tässä oli 9421, oli me pitää saada pelikoneesta 9421 takaisin. Ja paina aika kovaa saada niinku iso summa takaisin. Mä annettan 50, eli me pitää saada 40 takaisin, 42. On se aika paha kyllä. En niinku nyt niinku yhtään ujostele. Elää, nyt elää loukkaukset, mä yrjön tämän pelikoneen päälle kohta. Elää jaksa oikeesti nyt. Ei kannata yhtään voittoa, hei. Ei. Puolet on mennyt jo. Tää on taas vaihtunut symbolit. Ei kai. Mamma. Tuo on parasta loppu. Mamma. Anna. Ukko. Vitsi, se olisi ollut niinku näette. 9×5. Se olisi ollut hyvä. Katsotaan vielä saahanko. Ja sieltä! Takaisin omat heti. Hyvä. Se seiffas kerran. Ei varmaan toista kertaa seiffaa enää. Nyt on pakko saada se nousu suoraan tästä.
on tuo rupuäijä. Katsotaan, lukitaanko se on vaan kolmonen. Se olisi 15, jos mä voittasin se. Jättäisin 10 ja saisin 15, ei ole vörtti. Noni. Näinkö kaikki eri ukkoja, oho. Noni. 35, okei. Okay. Näyttää kyllä aika heikolle. Yleensä peli, kun ne niin jakaa kai tää voitto, se on hyvällä päällä. Oho. No kympin saat, jeehe, kymppi. Noni. Molemmat on paskaa, mä tukin vaan tuon keskimmäisen. Nyt pitää saada niinku apilattaa tuo jätkä. Mä voin toinen turhaa sitä haaveilla ees. Kannattaa mainita sitä ees. Kiire tulee 25 jäljelle. Näin. Noniin. Ei. Kiitoksia vaan Teemolle. Maksettiin sun dieselistä iso hinta. Hävittiin pelikoneeseen puolet niistä. Lisäksi vielä. Noniin, ei vielä ole varma. Ei paska symboli. Ei vit. 15, joo. Voi, taas mä en oo pillan tuo. Ei, voi. Noniin, nyt. Nyt on chanssi. Ei vittu, on saatu niinku yli omat ja takaisin vielä saatu voittoa. Mutta ei. Ei riittänyt tällä kertaa, sori nyt kaikille. No kyllähän sitä juo, kato vaikka mä itekin jo maitoa. Maitohan on sitten hyvää. Niinku paras. Kato nyt. Litra punaista maitoa yköisellä alas. Ei mitään rasvatonta paskaa, vähän oikeeta maitoa, näin. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Joo, nähellään tuo. Vittu yrittää Jani tappaa vielä tähän, että mä en kyllä onnistu ikinä, mutta katsotaan. Peräjärve, kova jätkä. No ei. Saa mitään tehdä. Ei osaa tehdä mitään, joo. Romusa kastanen riehuma. Ei vittu, mä en vittu jo. Ja mutta välttämättä pääsit tästä pois nytte. Katsotaan, no niin. Katsotaan lähteekö, takaveto se on joo. Tää saattaa takarenkaa eteen. Elä vittu yliajas. Tappo saatana vielä, voi jumalauta nyt. Tuohon vauhtiin kuolin. Eli kiusattiin sen kaveriaan, niin sittenpä, että no, tapetaan se sitten pois. Tai pelotellaan, niin eikä ne nypätä alta ja kuolin, saatana. Hit and run driveri. Kauppiaan poika tappo asiakkaan pihalla. Miettikää, mikä tarina olisi. Joo. Okei, se oikeasti kauppiaan poika on, mutta meille se on. Joo, ei mulla muuta tänne ollut. Palataan taas huomenna tai joskus. Joo, hei hei. Ja kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa, leipä ei odota.